kuvat kehyksissä käännettyinä pöydällä, ikkunalaudalla. Vanhat oppikirjat pitää kukkaa pystyssä. Sanot ja sä työnnät itses kiinni kylkeeni, lähelle päästänkin. Mutta tää on tilapäistä, sä et jää mun viereeni. Kuinka tämän saamme loppumaan? Se olisi helpompaa, jos kiinni jäätäisiin. Luokses palaan aina uudestaan, enkä sänkys reunalta osaa kääntyä takaisin. Sovittelen jalkani sen kahteen painaumaan. On jonkun paikalla. Miehen, jonka tyynyllä nyt etsin unta. Etsin unta. Kuinka tämän saamme loppumaan? Palaan aina uudestaan, enkä sänkys reunalta osaa kääntyä takaisin. Kuinka tämän saamme?